Auha teille tänään iltapäivänä. Kuinka moni teistä on kokenut omakohtaisesti uudesti syntymisen? Nostapa käsi ylös. Aika monet. Valtaosa, mutta ei kuitenkaan kaikki. Minä onnittelen sinua. Se on suurin voitto, mitä tässä elämässä voidaan saada, kun tietää, että minä olen uudesti syntynyt ja pelastunut. No niin, me kiitämme Herraa jo siitä, mitä me olemme kuulleet. Eikö se ollut mahtavaa tuo laulu? Se oli kerta kaikkiaan, niin oli pojat mahtavaa. Ei luulisi, että noin pienestä miehestä ja hoikka kun tuli tikku taikka tommonen pikkunen nakki, niin ei uskoisi, että siitä lähtee niin paljon ääntä. Mutta kyllä vaan näkyy lähtevän. Voi kauhean, jos mistä kaikista lähtisi tuolla tavalla ääntä, niin tuo katto pöllähtäisi silmään, kun me alettaisiin kaikki laulamaan. Mutta kaikista vaan ei lähde yrittämälläkään. Me olemme kiitollisia Herralle, että Herra Jeesus on vikiveljenkin pelastanut. Saanut jättää nuo maailman rallit ja turut ja minä aina säälillä ajattelen näitä julkiksia, vaikka en minä nyt siitä ole missään puhunut, mutta kun tuossa nyt on tuo pelastunut julkis niin, ja lauloo uusia lauluja, niin sanonpahan, miksi minä usein säälin noita maailman julkiksia. Suuri kansajoukko, heidän kuulijakuntansa, sehän on valtava yli koko maapiirin. Ja ne on ilman pelastusta, ilman elämää, ilman toivoa, ei mitään tietoisuutta taivasosuudesta matkalla kadotukseen. Ja sitten löytyy sellaisia kellokkaita, jotka kulkee siellä edellä ja viihdyttämällä viihdyttää näitä kadotukseen kulkevia ihmisiä. Ja minä kauhulla ajattelen, kun kerran tulee tuomiopäivä. Ja jokaisen on yksilönä astuttava sieltä esille. Niin mitähän nämä sankarit, pietlekset ja monet muut heidän seuraajansa, karvaleuat ja karvatukat, mitähän ne mahtaa sanoa, kun valtavat nuorisomassat on niiden takana. Ja ne sanoo, me vaan seurasimme teitä. Minä vain seurasin sinun jälkiäsi. Sinähän lauloit maailman huveista, iloista, viinistä, laulusta ja samppanjasta, naisista, rakkaudesta, lemmestä. Mehän vaan seurasimme sinun jälkiäsi. Enpä seisoisi niiden housuissa viimeisenä päivänä, kyllä varma on se asia. Ja sillä minä säälin usein, kun minä näen lehdistä tai jostakin muuten, tulen tietoiseksi, kuinka kansamassoja viihdytetään ja ihmiset on ilman Jumalaa, ilman pelastusta, ilman toivoa, ilman iankaikkista elämää. On armoa, että Jeesus Kristus pelastaa yhden sieltä, toisen täältä ja laajoittaa uuden elämän. Ja asettaa sitten malliksi ja esikuvaksi, miten matkataan kohti taivasten valtakuntaa. Jospa tänä iltana olisi sinun vuorosi kokea pelastus. Kuinka monelle sinä olet ollut mallina, joka on matkalla taivaaseen? Ei aina tarvi olla julkis tai kuuluisuuden henkilö, kun voi olla esikuvana toisille, jotka ovat matkalla kadotukseen. Jokainen tupakka, minkä sinä poltat, se on malli jollekin nuoremmalle. Aivan varmasti. Jokainen viinilasi ja viinalasi, minkä sinä kallistat, se on malli esimerkki jollekin nuoremmalle. Näin voi tehdä. Jokainen siveetön retki tuolla maailman teillä, se on malliesimerkki jollekin nuoremmalle. Näin tulee käyttäytyä. Ja eräänä päivänä joku seuraa sinun askeleitasi juuri niin kuin sinäkin olet tehnyt. Minä puhuin kerran tuolla Lapuan nuorisoseuran talolla
34 vuotta sitten. Siellä oli kokouksen, enhän minä tiennyt, enhän minä tuntenut niitä ihmisiä, mutta eräs henkilö siellä oli kokouksessa, joka tuli uskoon yhden asian johdosta, minkä minä siellä mainitsin, ja mainitsen sen tässä nyt. Kerroin yhden merkillisen tapauksen. Eräs isä, jolla oli lapsia, hänellä oli koti ja oli myöskin pieni poika. Eräänä talvisena iltana oli satanut lunta. Tämä isä tuli työstä kotiin jo illan hämärässä. Ja hän tuli suksilla. Jätti suksensa siihen ovipieleen ja sitten tuli sisälle. Viipyi vain lyhyen hetken siinä, eikä ehtinyt pikkupojan kanssakaan paljon puhella siinä, kun löi lakin päähänsä ja lähti ulos ja katosi. Pikkupoika ihmetteli, että mihinkä se isä nyt katosi näin äkkiä. Pikkupoika pani myös lakin päähänsä ja meni ulos. Ja mitäs tämä pikkupoika huomasi? Siinä kun oli satanut uutta lunta, niin hän näki, että tästä lähti tuoreet suksen jäljet ja hän aavisti, joo, isä on lähtenyt suksilla tästä pihasta. Poika otti seinän viereltä pienet lyhkäiset suksen tynkänsä, asetti ne siihen ladulle ja pikkujalkansa siihen ja lähti hiihtämään noita uusia latuja uudessa lumessa. Hiihtää ja hiihtää ja hiihtää ja hiihtää. Ja lopulta tämä latu päättyy erään ravintolan eteen. Ja poika tuntee, tuossahan on isän sukset. Hän pistää omat pikkusuksensa siihen isän suksien viereen. Kävelee sisään ravintolan ovesta. Musiikki soi. Se on kuin usvaa tupakan savusta, joka pöydässä mumista ja möristää niin kuin helvetin esikartanossa. Justiin niin kuin olisi tuhannen nälkäistä karhua, sillä tavalla noissa anniskeluravintoloissa se mörinä ja purina käy. Ja tämä poika jää siihen oven suuhun, ei ollut koskaan käynyt tämmöisessä helvetin esikartanossa. Säikähti ensiksi ja meinasi lähteä pois. Mutta kun hän isäänsä lähti etsimään, niin hän katselee ja huomaa sisään siellä yhdessä pöydässä. Arkana kävelee sinne isän pöytään. Ei sano mitään, mutta pysähtyy siihen isän pöydän ääreen. Isä katsoi ja huomaa, että hänen poikansa on siinä. Sanoi, kuule lapsi, miten sinä tänne tulit? Poika painaa ujosti päänsä ja sanoi, että isä, minä hiihdin vain sinun jälkiäsi. Ei sen enempää. Ja se oli niin kuin tikarin isku tuon isän omaan tuntoon. Olenko minä isä, joka hiihdän lapselleni ladun auki kapakkaan ja sitä tietä myöhemmin ikuisuuteen? Isä nousee siitä tovereittensä keskeltä. Jättää pullonsa lasinsa siihen pöydälle ja sanoo tälle pikkupojalle, lähdetään yhdessä kotiin. Siellä nuorisoseuralla, missä minä tämän mainitsin Lapualla, siellä istui eräs mies. Hän ei ollut kyllä mikään ravintolamies siinä mielessä, kun tämä kerrottu. Mutta hän tuli niin syvään synnin tuntua, hänellä oli monia lapsia. Ja hän ajatteli, että olenko minä yksi niistä, joka hiihdä lapsilleni ladun auki kadotukseen. Ja minä muistan, kun tämä mies nousi sieltä ylös, tuli esille ja luovutti elämänsä Jeesukselle, Kristukselle. Ja hän on uskossa tänä päivänä ja hänen lapsiansa on uskossa tänä päivänä elävään Jumalaan. Kuule. Sinä voit olla yksi sellainen, joka olet ollut äärettömän huono esikuva toisille ihmisille. Sinä olet elänyt kääntymättömänä maailmallisen ihmisen elämää, suruttomana, välinpitämättömänä. Ja sinun ympärilläsi voi olla omia poikia, omia tyttäriä, lastenlapsia, jo aikuiseksi kuka ties käyneitä lapsia. Mutta sinä olet koskaan
jumalallisella rakkaudella rakastanut heitä sisälle Jumalan valtakuntaa. Et ole koskaan sydämen lämmöllä rukoillut heidän puolestaan, että he pelastuisivat. Vaan sinä olet myötä auttanut ja elänyt, että ne eläisivät vain tässä maailmassa ja tämän maailman elämän ja mallin mukaan. Tänä iltana Pyhä Henki tahtoo pysäyttää sinut. Täällä on monta, jonka omalle tunnolle Pyhä Henki painaa raskaasti sormensa nyt ja muistuttaa sinua siitä elämästä, mitä sinä olet elänyt. Ja kehottaa sinua kääntymään Jeesuksen Kristuksen tykö, että sinä saisit syntisi anteeksi ja lahjaksi uuden elämän. Muuten joskus voi suomalaiseen naiseenkin luottaa. Vaikka kyllä ei tuo mammakaan tietysti minua pettänyt ole. Mutta aina minulla on vähän epäilystä, jos nainen kovin rempsiästi jotakin lupaa, niin aina minä paan pikkusen varauksen siihen. Mutta eilen iltana minä sain todistuksen tässä kokouksessa, että kyllä voi suomalaiseen naiseen luottaa. Kyllä ne voi tottakin puhua. 2 kuukautta sitten, kun me asuttiin tuolla asfaltilla vielä Nokialla. Minä en tykkää asua asfaltilla. Minä olen maalla syntynyt, maalla kasvanut ja maalla elänyt ja maalle minä haluan kuolla ja maalle tulla haudatuksi. Ja kysyin Takalan Matilta, että onko Kangasalalla hyviä hautuumaita, hautapaikkoja. Mat sanoi, että on. Mä sanoin, selvä, sitten tullaan. No niin, 2 kuukautta sitten minä soitin sinne pankkeihin ja soitin sinne yhteen pankkiin ja sitten kyselin näitä asioita, mitä mahdollisuuksia siellä olisi. Siellä oli eräs naispankkivirkailija yhdessä pankissa ja sanoi, että tervetuloa vaan Kangasalle. Silloin minun välähti. Aha. Mä sanoin, että jos tulen, annatko elämäsi Jeesukselle? Hän sanoi siinä puolesta, että anna. Minä sanoin, että annatko varmasti elämäsi Jeesukselle, jos tulen? Annan. Voiko sanoihisi luottaa? Voi. Kiitos. Ja sitten puhelin pois. Okei. Nyt on mennyt näin kauan ja me asutaan siellä. Eilen iltana, kun minä täällä päätin kokousta, tänne kun tuli muutama 10 ihmistä, jotka halusivat pelastua, minä huomasin siinä erään neitosen myöskin toisten joukossa, mutta enhän mä tiennyt, kuka se oli, tuli siihen ja halusi pelastua. Mutta sitten kun tuli rukousjonojen aika, niin eräs sama neitonen, jonka minä näin tässä, tuli siinä rukousjonossa juuri minun eteeni. Mä kysyin, mitä sinä haluat? No minä haluan pelastusvarmuuden, saada syntini anteeksi. Ja sanoi nimensä, että minä olen se. Minun ei heti välähtänyt se nimi siinä, kun siitä on jo niin pitkä aika. Mutta sitten välähti. Ai, sinä olet sieltä pankista. Juuri niin. Ja sinä haluat nyt pelastua. Niin. Ja että jaa, että sitä voi naisenkin sanaa luottaa. Ja niin tuo ihminen antoi elämänsä Herralle ja pelastui. Voiko sinun sanaasi luottaa? 98% tästä kuulijakunnasta on luvannut jossakin elämänsä vaiheessa elämänsä Jeesukselle. Joku voi sanoa, mistä sä sen tiedät. Kylläpäs vaan tiedän. Mutta suurin osa on valehdellut. Minä lupasin elämäni Jeesukselle ensimmäisen kerran 16-vuotiaana. Mutta se oli täyttä puppua, mitä minä puhuin, ja täyttä valhetta, mitä minä puhuin. Me olimme käyneet Alahärmässä rippikoulua syksyllä 2 viikkoa ja keväällä 2 viikkoa. Sitten tuli helluntai ja tuli ripille päästö ja meistä tehtiin aikuisia poikia, tanssikelpoisia. Toiset tanssasivat samana iltana, että hiki tippui jo siellä Onnelassa ja Väinölässä. Multa meni sentään 2 viikkoa ennen kuin mä lähdin häiden jaloille katsomaan, miten ne oikein panee ne jalkansa. No joo, siellä meitä oli 90 poikaa. Aika hulivili kavereita, niin kuin nyt härmäläinen voi olla. Ei se olisi härmäläinen, jos sille ei olisi verta suonissa, joka virtaa.
Pappi kysyi, ja varmasti hän tarkoitti totta, ei hän halunnut vilpistellä meidän kanssa. Kyllä hän totta tarkoitti, sen minä uskon. Hän on jo Herran eteen mennyt teoistaan. Hän kysyi meiltä näin. Opetti edellispäivänä, miten pitää vastata. Ja sanoi näin, että kun minä kysyn teiltä huomenna, haluatteko seurata Kristusta opissa ja elämässä? Te ette saa vastata tahdomme, vaan on vastattava tahdon. Selvä. Minä panin sen päähäni ja minä kertasin sitä itselleni, että minä varmasti vastaan oikein tahdon. Minä hakkasin sitä tuonne alitajuntaani, että en minä nyt ainakaan munausta tee siinä sitten, kun kirkko on täynnä väkeä selän takana. Tuli se, sitten se juhlapäivä. Ja sitten pappi kysyi, tahdotteko seurata Kristusta opissa ja elämässä? Silloin minä ryhdistäydyn, vaikka minä olin pieni ja pystyssä tukka. Tahdon, eikä hymyn häivettä, minä olin kuin viimeisellä tuomiolla. Tahdon. Ja sen jälkeen sitten ehtoolliskalkki ja ehtoollismaljasta sitten viini. Mutta tämä oli minulta. Minä en ole toisten tuomari, se on Jumala. Minä olen vain itseni tuomari. Minulta tämä oli kaikki valhetta. Se oli kyllä kaunista, mutta se oli kaunista valhetta. Minä en yhtä ainoata sekuntia seurannut Kristussa opissa, enkä elämässä. Minä en edes tiennyt, mikä on Kristuksen oppi. Kuinka minä voin seurata Kristusta opissa, kun en edes tiedä, mikä se oppi on? Ja elämässä, enhän minä tiennyt, mikä on Kristuksen elämä. Enhän minä tuntenut häntä. Enhän minä ole koskaan pilastunut, en ole koskaan uudesti syntynyt. Ei koskaan Kristuksen elämä ollut tullut minun sisimpääni. Enhän minä tuntenut jumalallista elämää. Puhumattakaan, että minä olisin tuntenut Jumalan sanaa. Miten minä olisin voinutkaan seurata Kristusta opissa ja elämässä? Minä valehtelin Jumalan ja ihmisten edessä. Vasta sitten 25-vuotiaana minä heräsin horroksestani ja tulin tajuamaan, että minä olen valehdellut Jumalalle ja valehdellut ihmisille, että minä seuraan Kristusta, enkä ole yhtä ainoata sekuntia elänyt Kristukselle. En ole yhtään ainoata askelta ottanut hänen jäljessään. Minä olen mennyt niin kuin minä olen itse halunnut. Jumalan kiitos, että tuli se päivä, jolloin minä tajusin, että minun on vastattava oikein Jumalalle. Rehellisesti. Oman tunnon syvyyksiä myöten, että minä tarkoitan sitä, mitä minä sanon, että minä tahdon seurata Kristusta. Ja 25-vuotiaana, kun tämä asia tuli uudestaan minun eteeni, niin silloin minä en enää ryhdistäytynytkään enää, vaan minä painun polvilleni ja painoin pääni alas. Ja sydämen syvyyksiä myöten minä tarkoitin, Herra, anna anteeksi minun syntini, minä haluan pelastua. Ja silloin se tapahtui. Jeesus pelasti minut ja muutti minun elämäni. Ja tästä minä tajuan, että suuri osa tästä kuulijakunnasta on tehnyt tämän saman valheen, minkä minäkin kerran tein. Ja Raamattu sanoi, että valehtelijat ei peri Jumalan valtakuntaa. Etkö tänä iltana voisi nyt tehdä oikeata päätöstä? Oikeata päätöstä. Ja sanoa tänä iltana Herralle, Herra, anna anteeksi minun valheeni. Anna anteeksi minun valheellinen kristillisyyteni. Anna anteeksi minun syntini ja jumalaton elämäni. Anna anteeksi minun harharetkeni.
Herra, minä haluan nyt pelastua ja tulla sinun lapseksesi. Ja usko minua, sinä pelastut ja sinusta tulee Jumalan lapsi. Sinusta tulee Jumalan lapsi. Se on varma asia. Ja sinusta tulee tänä iltana tässä kokouksessa. Sitä ei voi kertoa toiselle ihmiselle, minkälaista on se kokemus, kun ihminen saa syntinsä anteeksi. Se täytyy itse elää ja kokea. Sitä ei voi toiselle selostaa, ei kukaan. Miltä tuntuu, kun Jumalan henki alkaa todistamaan minun henkeni kanssa, että minä olen Jumalan lapsi. Se täytyy elää. Se täytyy elää. Se täytyy itse kokea. Henkilökohtaisesti. Ja sitä ei kenellekään ihmiselle voi kertoa, minkälaista on elää tässä maailmassa tietoisena, että Jumala on minun isäni. Että minä olen pelastettu ja että minä olen matkalla taivasten valtakuntaan. Kuule, se on enempi kuin lottovoitto, usko minua. Tuo veli tässä alkujuhlassa sanoi, että kun päästään tässä taivaaseen puhuu, että kuinka komiasti siellä sitten lauletaan. Ja sanoi, että siellä on sitten kaikki murheet ja kyyneleet pois. Niinhän tämä lappalainen sanoi, eikö? Mutta minä ajattelin siinä heti ja kuiskasinkin noille tuolle Amerikan kaverille ja tuolle härmäläiselle Takalan Matille, että kyllähän täällä maailmassa nyt näiden kyyneleiden ja murheiden kanssa selviää. Minä olen yli 60 vuotta selvinnyt oikein hyvin kyyneleiden ja murheiden kanssa ja molempia on ollut aivan omiksi tarpeeksi. Ja hyvin niiden kanssa on pärjätty. Mutta on yksi, jonka kanssa on paljon vaikeampia. Vaikeampi pärjätä, se on tämä vajavaisuuden kanssa, mikä on tässä kropassa. Tämä vanhan niilon kanssa. Kerta kaikkiaan, kun tämä on kuin kataja pensas. Kun piikki sika. Kun iili. Kun vihainen kissa. Joka solusta vaan turmelus. Joka karvan päästä turmelus vaan pursua ulos. Ja minulle on kaikkien suuri riemu, kun minä en ajattele nyt sitä, että minä näen Jeesuksen. Sehän on kaikkien suuri riemu taivaassa minulle. Mutta kun en nyt sitä ajattele, vaan se vapautuminen tästä maailmasta, niin minulle on suuri riemu, kun minä vapaudun tästä talosta, missä minä nyt asun. Ja minä olen irti ja niilaan jäänyt. Ja kun minä olen kerran irti tästä ruumiista, niin kuin jaktua sen ilmi, ja minä näen, että niilo jää sinne tuo talo, missä minä olen joutunut asumaan, niin minä sanon, että hyvästi vanha niilo. Onnea vaan matkalla matojen mahaan. Nyt minä menen ja olen vapaa. Halleluja. Se on juhla. Se on juhla. Olla kerran irti tästä vanhasta ihmisestä ja pukeutua uuteen, kirkastettuun ylösnousemusruumiiseen. Ja Johannes sanoo, me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy. Sillä me saamme nähdä hänet sellaisenaan kuin hän on. Ja ajattele, miltä tuntuu kerran elää, kuule, täydellisyyden maailmassa. Ai, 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 ai. Miten suloista on olla kerran täydellisyyden maailmassa ja olla itsekin kerran täydellinen. Pelastus Kristuksessa Jeesuksessa. Tuo tämän uuden ylösnousemuselämän toivon. Jeesuksen sanojen mukaan Johanneksen kirjeessä evankeliumissa puhutaan kahdesta ylösnousemuksesta. Vanhurskasten ja vääräin ylösnousemuksesta.
Ja autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Niihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Mutta tämä pelastus, tämä ylösnousemusvoima, se tulee kokea tässä ajassa. Saada tässä ajassa syntinsä anteeksi, tulla Jumalan lapseksi, tulla tietoiseksi siitä, että minä olen pelastettu. Etkö sinä haluaisi valita tätä tänä iltana? Etkö sinä menetä mitään siitä, jos sinusta tulee Jeesuksen oma? Jos sinusta tulee uskovainen, niin mitä hyvää sinä menetät? Että sinä menetät mitään hyvää, jos sinä tulet uskovaiseksi. Kaiken sen, mikä on hyvää, sen sinä saat pitää. Sinä vain vapaudut siitä, mikä tuhoaa sinun sielusi ja sinun ruumiisi. Siitä vapaudut. Mutta sinä saat lahjaksi iankaikkisen elämän, joka on yli kaiken. Sinä saat sisäisen rauhan, sisäisen ilon, onnen, levon Kristuksessa, sisäisen tasapainon. Oi, miten suloista on levätä hänessä. Oi, miten suloista on levätä hänessä, tietää, että minä olen Jumalan lapsi. Tämän päivän ihminen kaikkialla maailmassa, mutta eritoten näissä niin sanotuissa sivistysmaissa. Siihen sivistyssanan sisälle perään kyllä saa joskus laittaa aikamoisen kysymysmerkin. Millä se mitataan? Paljolla viinajuonnilla ja viinijuonnilla vaiko sillä, että on vaihtanut emäntää silloin tällöin? Vai lukeneisuudella? Millä se nyt sitten mitataankin? Vai että on rahaa? No, kuitenkin näissä maissa. Voi mikä määrä näissä on ihmisiä, jotka ovat sisäisesti niin rikkinäisiä. Sisäisesti niin revittyjä. Sisäisesti niin onnettomia. Että monilta tuntuu, että ei tahdo jaksaa elää. Ja monet voi olla vielä nuoria ihmisiä. Elämä vasta alussa. Ja tuntuu jo siltä, että ei jaksa elää. Koko sisäinen maailma, se on rikki. Ja koko tulevaisuus näyttää vaan yhdeltä sekamelskalta ja mylläkältä. Me olen käynyt pari kertaa Ranskassa pitämässä kokouksia ja olin siinä, kun ne kuvasi siinä Eiffelin edessäkin. Ennen kuin siellä oli niitä suojia, ettei sieltä voi hypätä. Siellä oli eräs seurue siellä ylhäällä. Yksi, kaksi siitä katosi, yksi neitonen. Mutta lappu löytyi siinä pöydällä, kun siinä on se pieniä pöytiä. Ja siihen oli kirjoitettu vain näin. En jaksa elää. Minun elämäni on täynnä epäsointuja. Ja hyppäsi alas ja päätti päivänsä niin kuin lukemattomat ennen häntä olivat sen tehneet. Ajattele, jos on nuori ihminen ja silloin elämä on jo täynnä epäsointuja, täynnä ristiriitoja, täynnä kysymyksiä, täynnä taistelua, täynnä pettymyksiä. Ja toisinaan valtaa niin syvä katkeruus ja viha ja inho, että ei ihminen itsekään tiedä, miksi minä vihaan, miksi minä inhoan. Joka jopa parhaita ystäviä, auttajia, jopa omaisia, jopa vanhempia, jopa äitiä, jopa isää, mummia ja paappaakin. Ja jopa toisia nuoria ihmisiä. Eikä itsekään osaa selostaa, eihän nämä ole minulle mitään pahaa tehneet. Mitähän tämä on tällaista mylläkkää? Ja siihen haetaan sitten kääntymättömien seuraa, missä mölinä käy ja hulina käy. Haetaan viiniä, viinaa, väkijuomaa, jotkut huumeita, tupakkaa, nautintoja.
Ja tuo sekamelska vain pahenemistaan pahenee. Kysymykset vain tulee suurimmiksi ja suuremmiksi. Ja jonakuna päivänä ihminen itkee katkerasti. Minä tunsin erään miehen, joka tuli uskoon. Mutta ennen uskoon tulemistaan hän näytteli täällä Suomessa. Erittäin miellyttävä persoonallisuus. Uskoon tulonsa jälkeen hän kertoi, että kun hän oli siellä näytelmälavalla, ja hän huvitti ihmisiä siellä illan pitkään, ja ihmisillä oli hauskaa, ne nauroi ja löi käsiä yhteen, ja niillä oli hauskaa, ja hän nauroi ja nauratti niitä siellä. Mutta hän kertoi, kun verhot vedettiin kiinni, ja hän jäi yksin, ja juhlat oli ohi. Hän sanoi, että minä itkin. Minä itkin elämän tyhjyyttä. Minä itkin elämän turhuutta. Minä itkin sieluni tyhjyyttä. Minä, joka toisia yritän huvittaa, minä itse olen rikki revitty ihminen. Ja minä muistan hetken, kun hän tuota kertoi. Hän itki kuin pieni lapsi, kun hän muisteli sitä aikaa. Mutta sitten hän kohtasi Jeesuksen Kristuksen. Sai syntinsä anteeksi. Hän ei kovin pitkään elänyt sen jälkeen, mutta Jumalan kiitos. Siinä lyhyessä ajassa hän ehti voittaa 10 ihmisiä Jumalalle. Ja myöskin oman poikansa, joka pelastui sen jälkeen ja on Jumalan valtakunnan työssä tänä päivänä. Kyllähän maailma antaa hetkisen. Emme me sitä kiellä. Etteikö liha ja veri siellä maailman hurmassa menossa ja riennossa, etteikö siellä liha ja veri hetkisen, saahan se lyhytaikaista nautintoa, sanohan Raamattu niin. Saahan sieltä lyhytaikaisen nautinnon. Mutta kun se loppuu, kun se päättyy, se auttamattomasti päättyy. Jokainen maailman riemu ja ilo, jokainen syntiretki ja maailman huvittelu, se auttamattomasti päättyy eräänä päivänä. Se on järkkymätön elämän laki. Usko tai ole uskomatta, mutta sinä koet sen, jos jatkat. Ja se päättyy nykyään nopeassa tempossa yleensä. Mutta ajatellaanpas Raamattua, pelastusta. Tuolla apostolien tekojen 8. luvussa sanotaan, kun Filippus tuli Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta, niin sanotaan siellä muistaakseni 8. jakeessa näin. Syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Huomaa! Syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Ja kun Filippus tuli Samariaan, mitä hänellä oli? Hänellä ei ollut mitään mukanansa. Hänellä ei ollut rahaa, ei hänellä ollut näitä ajallisia asioita. Hänellä oli vain yksi nimi. Ja tuo nimi oli Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja kun hän saarnasi Kristusta, Raamattu kertoo, kansa otti yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui. Kun he kuulivat hänen sanansa ja näkivät ne tunnusteot, jotka hän teki. Ja mikä siitä oli seuraus? Kun nämä ihmiset kohtasivat Jeesuksen Kristuksen, vapautuivat synneistä, noituudesta, taikuudesta, turhanpäiväisestä elämästä. Ja sydämeen tuli lepo ja rauha ja jumalallinen rakkaus. Niin Raamattu sanoo tuon valtavan totuuden, syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Tätä iloa Tampere tarvitsee, eikö? Tätä iloa. Kun mä tulin tänne eilen, niin minä lukemisessa mä oon hyvin huolimaton, niin, ja mun silmäni kiinnittyy aina kaikkeen mitä ympärillä. Mulla on semmoset silmät, ne pyörii kuin väkkärä kaali vellis.
niin mä luin kaikki mainokset, mitä täällä oli. Eikö kumma saarnamies, maallinen näkyy olevan se ylivainiokin, kun mainokset lukee. Niin huomasin heti tuolla pitkäripaini. Niin heti mä ajattelin, että viinakauppa. Pitkäripaini. Mä katson tarkemmin, niin ei se ollutkaan viinakaupan mainos, kun se oli Hurteen pitkäripainen. Maailman suosituin kotikylmiä. Mutta kyllä minä uskon, että sitten pitkäripaista mä en edes tiedä, millä kadulla ne täällä onkaan, eikä mun tarvikkaan tietää, kun ei mulla ole sinne asiaa. Mutta kyllä sieltä moni on sieltä pitkäripaisesta, ei tuolta kylmiöstä. Siellä kyllä se olisi terveellistä kyllä panna moni mies tuossa 10 aikana illalla kylmiö hetkeksi aikaa, niin saisi vaimo mennä lasten kanssa nukkuun. Oikein, ja ukko olisi kylmiössä niin kauan, että olisi tiltisti. Ostakaa tommonen kylmiö ja pankaa ne hetkeksi sinne. Ei niin kauan, että kuolee, mutta sen verran, että talttuu, ettei räyhää, ettei täytyy poliisia kutsua, niin kuin täälläkin kutsutaan. Mitä se on parikymmentä kertaa pyhän aikana, vai miten se poliisi käy rauhoittamassa niitä isiä siellä kotona, kun ne niin rakastaa näitä kullanmurusia, että pitää hakea poliisi sinne väliä selvittelemään. No sieltä pitkäripaisesta varmaan moni on hakenut iloa. Ja maksanutkin vielä. Minä en tiedä paljonko pötti maksaakaan, mutta melkoisesti se maksaa. Totta kai se maksaa. Eihän piru mitään ilma anna. Kyllä se kiskasee kyllä viimeisen leivän ja viimeisen markan ja viimeisen tilin. Se ei kyllä anna saatana mitään ilman. Siitä saat olla varma. Se kyllä vie sinulta talot ja mannut ja muut, jos se vaan pääsee tarpeeksi imemään. Mutta monet luulee, että sitä saa sieltä iloa. Mutta kyllähän teillä nyt on sen verran kokemusta, kuinka lyhytaikaista se ilo on ollut. Vaikka se on maksanut toisille, se on maksanut avioeron, vaimo on lähtenyt, lapset ovat lähteneet ja yksin on jäänyt niin kuin nallikalliolle sinne tyhjien seinän sisälle, kun vaimo on vienyt joskus ryijykin mennessänsä ja sanoo, että tossa on tuo vanha pöytä möyrissen ääressä ja niin se on mennyt mummolaan tai paappalaan. Ja tässä sitä iloa nyt sitten on. Mutta uskon nyt todeksi tämän Raamatun sana. Syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Minkä tähden? Kun Filippus toi sanoman Jeesuksesta, Kristuksesta tuohon kaupunkiin. Ja tämä Tampere, kuule, jos tämä väki ja tämä kansa kohtaa Jeesuksen, saa syntinsä anteeksi ja uuden elämän, niin kuule, kyllä syntyy ilo Tampereella. Raamattua kirjoitettaisiin, saisi kirjoittaa yhden lehden. Syntyi suuri ilo Tampereella! Tuolla Hämeenkadulla, kun on semmoiset valtavat nuorisojoukot iltaisin, perjantai-lauantai-iltaisin. Ja minä radiosta kuulin, että puolet tästä väestä, nuoret itse sanovat radiohaastattelussa, että puolet tästä väestä käyttää näistä nuorista väkeviä ja alkoa ja viiniä ja viinaa. Mutta ajattelepas, kuule, jos nuo nuorisojoukot löytäis Jeesuksen Kristuksen. Ja sitten niitä kerääntyisi vielä enemmän iltaisin tuonne kaduille. Ja kuule, kun ne laulas siellä, niin ihmeellinen on Jeesus, niin ihmeellinen on Jeesus. Katujen molemmilta reunoilta päästä päähän vaan kuuluis. Jeesuksen veressä on voimaa. Sanomaa Jeesuksesta, pyhästä hengestä, uudesta elämästä. Ihmiset, kun ajalis Tampereen kaupungin läpi, turistit, kun menis tuonne etelään tai sieltä tulis, kun ne tulis Tampereen kohdalla, täällä vaan taivaanen laulu sois, niin sanoo, että onkohan meillä väärä osoite. Ei sukaan me vaan taivaaseen oo tultu. Kun tämmönen ihana laulu täällä kuuluu. Ja mies sanoisi vaimolle, kato karttaa, kuule, minä olen varmaan nyt eksyksissä. Eihän tämmöistä missään maailmassa ole. Mutta se voisi olla. Se voisi olla. Vain sillä, että Jeesus Kristus saa pelastaa ja antaa synnit anteeksi ja uuden elämän. Se voisi olla. Laulu Jeesuksesta kodeissa, työmailla, missä se on mahdollista, kaduilla.
yksityiselämässä. Jeesuksen palvonta, rukous, ylistys, Jumalan kunnioittaminen, Jumalalle eläminen, hänessä oleminen, hänessä liikkuminen. Oi sitä suloista, pienoisparatiisia, mikä tulee ihmisen elämään, kun hän ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen. Nyt on sinun vuorosi tänä iltana. Oletko sinä ymmärtänyt, mitä me on puhunut? Kuinka moni on ymmärtänyt? Nostapa käsi ylös. Mä näen, puhunko mä seinille vai ymmärtääkö yleensä kukaan mun puhettani? No niin, suurin osa on ymmärtänyt. Kiitoksia. Nyt se tarkoittaa sitten seuraava kysymys sitä. Otatko sinä vastaan Jeesuksen nyt? Haluatko sinä pelastua nyt, tänään, tässä ja nyt? Tämä on sinun iltasi nyt ja sinua varten nyt. Minä olen jo tullut uskoon kauan sitten. Minä olen ratkaissut suhteeni Herraan. Tietysti minä olen tuhansia kertoja sen jälkeen luovuttanut elämäni uudelleen ja uudelleen Herran käyttöön. Mutta perustotuus tapahtui tammikuussa 1946. Kun minä annoin elämäni Jeesukselle ja koin uudesti syntymisen ja pelastuksen. Ja nyt on sinun vuorosi tänään tässä. Ja eipä parempaa tilaisuutta ja mahdollisuutta ole kuin tällaisessa valtavassa hallissa kävellä Herran eteen ja sanoa: Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Anna minun syntini anteeksi. Anna minulle uusi elämä. Anna minulle uusi koti. Sanoa oikein Jeesukselle: Jeesus, tule Jeesus minun kotiin. Sinä tiedät, Jeesus, kuinka paljon ristiriitoja meidän kodissa on ollut. Tiedät, Jeesus, mitä taisteluita siellä on ollut, mitä epätoivoa siellä on ollut. Kuinka vaikeata meillä on ollut. Jeesus, tule sinä meidän kotiimme. Tule Jeesus meidän kotiimme. Tule minun elämääni ja minun elämäni kautta, Jeesus, tule meidän kotiimme. Ja kuule, kun sinä sydämestäsi pyydät häntä tulemaan, hän tulee. Hän tulee sinun elämääsi. Tulee sinun mukanasi, sinun kotiisi. Ja kuule, siellä tapahtuu hetken kuluttua ihmeellinen muutos. Ihmeellinen muutos! Siellä ei enää ovit pauku eikä hellaringet helise. Aamulla mies lähtee töihin. Ei mannaa, että kun moko makka makaat niin myöhään, siinä teväkin on tässä vielä laittamasta. Perkele, jos et kiirehdä tästä, mä lähden tästä mökistä. Sä otat kultaas tästä näin ja annat suukon poskille ja sanot, että Jeesus, siunatkoon sinua kultasen nyt täällä kotona. Jos jaksat, niin muista mua rukouksin, kun me on siellä työssä tänään. Ja vaimo sanoo: Jeesus, sinua siunatkoon, minä muistan sua rukouksin. Illalla tulee työstä kotiin jompikumpi. No voi, mitä kuuluu? Toinen sanoi: kuule, Jeesus on niin siunannut minua tänä päivänä. Minä sain kuule niin mielenkiintoisen Raamatun paikankin, kuule, minun ajatellut sitä täällä. Kuule, mä luen sen oikein sullekin. Missäs meidän lapset on? Kuule, ne on nyt tuossa ulkona, mutta tiedäkös kuule, Matti, kun meidän lapset tässä päivällä joivat teetä ja minä laitoin niille vähän mehua, niin kuule, ne sanoivat minulle, että äiti, nyt me siunataan oikein ruokamme tässä ja kiitetään Jeesusta. Et usko, Matti, kuinka hyvää se teki mun sydämelleni, kuule, kun nuo pienet tuossa pöydän ääressä kiittivät Jeesusta ruuasta. Sähän tiedät, että meillähän ennen kirottiin ja mesottiin. Voi, että tämä elämä on täällä meillä muuttunut. Niin on muuttunut. Jeesus. Jostakin voi tuntua, että tuo mies puhuu satuja. Niin kuin ne kirjoitti Englannin kuningattaren häistä, että ne oli satuhäät. Olkoot ne satuhäät, mutta minä en puhu satuja.
Kuinka moni voi todistaa, että minä puhun totta, niin nosta käsi ylös. No näin. Se on näin. Kun Jeesus tulee elämään, hän muuttaa kaiken. Hän poistaa vihan, katkeruuden, ylenkatseen, epävarmuuden, levottomuuden, rauhattomuuden. Ja hän tuo elämän ja yltäkylläisen elämän. Se on Raamatun totuus Johanneksen evankeliumissa. Eikä henkilöön ei katsota, vaan jokainen, joka ottaa vastaan Jeesuksen, hän pelastuu. Hän ei katso henkilöön. Täällä sattui muuten aamupäivällä hyvin mielenkiintoinen tapahtuma. Se kertoo juuri, että Jeesus ei katso henkilöön, eikä siitä, mistä kukin tulee, ei edes kuinka paljon tietää asioista. Tuolta kirkon ystävien joukosta oli joku henkilö kävelyskellyt tuolla tänään. Näki, että täällä on väkiä, niin ajattelin, että pistäydypä katsomaan, mitä juhlaa tuolla on. Tuli tänne, istui sinne penkkiin yleisön joukkoon ja kuunteli, kun veli Wörlin piti täällä raamattutuntia ja puhui pyhästä hengestä. Se tuli ja istui siellä kuulijoiden joukossa. Ja kun hän siellä istuu ja kuuntelee sanomaa pyhästä hengestä, yksi, kaksi pyhä henki tulee hänen päälleensä, täyttää hänet ja hän alkaa siellä puhumaan uusilla kielillä. Ja hän ihmetteli, että miten mä nyt tämmöistä kieltä puhun. Sitten kun kokous loppui, hän meni tuonne ulos. Ja hän kysyi sieltä joltakin ihmiseltä, ystävältä, että mitäs väkiä tämä, mitkä juhlat täällä oikein on? Joku sanoi, että nämä on helluntailaisten juhlat. Vai niin? Miten tämä on mahdollista? Yksi vastaus. Sydän oli auki Jeesukselle. Hän ei ajatellut kirkkoa, johon hän kuuluu. Ei helluntailaisuutta, eikä muutakainlaisuutta. Hän avasi, kun kuuli sanoman pyhästä hengestä, vain sydämensä Jeesukselle. Ja pyhä henki täytti hänet. Jumala ei ole puolueellinen, eikä Jumala katso henkilöön. Tänä iltana on sinun vuorosi pelastua, täyttyä pyhällä hengellä ja vieläpä parantua sairaudestakin. Älä nosta ihan nopeasti kättä, mieti hetken ennen kuin nostat. Mutta mä kysyn nyt, kuinka moni tästä joukosta on kokenut jumalallisen parantumisen, siis että sinun puolestasi on rukoiltu tai Jumalan voima on koskettanut tuntuvalla tavalla. Minä en nyt tarkoita ei lääkärissä, ei tuolla sairaalassa, ei terveyskeskuksessa eikä lääkkeillä, vaan että sinä tiedät, että sinä paranit Jumalan voiman kautta. Kuinka moni on kokenut sen? Nostakaa käsi ylös. Katsokaa mikä määrä. Mikä määrä. Eikö tämä ole väkevä todistus siitä, että Jeesus Kristus parantaa sairaita? Enempi parantuneita tässä joukossa kuin monissa seurakunnissa on uskovaisia jäseniä. Sinä voit parantua tänään. Eilen tuli yksi mies tuohon, jolla oli ollut vaikea selkä- ja lonkkavaiva pitkään. Ja kun me ylistimme täällä yhdessä Herraa, niin hän tuli kertomaan, että siellä yleisön joukossa silloin tuli hänen päällensä sellainen lämmin virta ja meni hänen lävitsensä ja sanoi, että silloin hänen selkänsä parani. Ja sitten hän meni tästä ohi ja meni tuonne sieluhoitopuolelle selvittelemään välinsä Herransakin kanssa. Kuule, tätä tekee Jeesus. Ja hän tekee sen pyhän hengen voiman kautta. Ja nyt on sinun vuorosi. Ja on äärettömän tärkeää, kun sinä odotat terveyttä Herralta. Sinun täytyy unohtaa ihminen. Sinun täytyy unohtaa minut, koska minä en ole kenenkään parantaja, eikä minusta koskaan tule. Sinun täytyy unohtaa ihminen ja ajatella vain häntä, Jeesusta, Raamattujen mukaan. Ja palvoa ja ylistää häntä, niin kuin olisit vain kahden kesken Jeesuksen kanssa. Ja kun sinä ajattelet Jeesusta ja palvot häntä ja kiität, yksi, kaksi vain Jumalan voima koskettaa sinua. Sinä voit sen jo tuntiakin, niin kuin monet ovat tunteneet, semmoisen lämpimän virran menevän olemuksessa läpi. Ja ovat parantuneet, tai parantuminen on alkanut siitä hetkestä. Ja sinä voit kokea
tämän tänä iltana. Minäpäs nyt kysyn vielä, kun minä olen tässä ruvennut kyselemään, niin minäkin nyt leikin opettajaa hetken aikaa. Mm. Hienoa saa olla 5 minuuttia opettajana. Kuinka moni tästä kuulijakunnasta on joskus kokenut sen, mistä minä usein puhun, niin kuin äskenkin, että kokee sellaisen niin kuin lämmin sähkövirta menisi ruumiin lävi tai sen sairaan paikan tai jonkun ruumiin osa lävitse. Kuinka moni teistä on kokenut tällaisen virran? Nostakaa käsi ylös. Hyvänen aika. Monta sataa. Se on ihmeellinen kokemus, eikö ole? Ja sitä ei voi itse tehdä, eikä aikaan saada. Eikä toinen ihminen voi sitä toiselle antaa. Vaan se on vain kuin Jumalan pyhä henki niin voimallisella tavalla koskettaa, niin toiset tuntee ihan niin kuin semmoinen soloinen käsittämätön lämpö menisi läpi olemukseen. Silloin kun tämä herätys ei ollut vielä alkanut. Ja minä luin yhtä kirjaa vuonna 74, silloin kun se Jerusalemin konferenssi, minä olin siellä mukana. Ja siinä eräs amerikkalainen mies kertoi siinä kirjassa, kuinka ihmiset kokevat ja tuntevat sellaisen lämpimän virran ja niin kuin sellaisen lämpimän vaipan joskus laskeutuvan heidän päälleensä. Minä ihmettelin, minä luin ja minä ihmettelin. Enkä minä voinut aavistaa, että vuodesta 1977, 3 vuotta tämän lukemisen jälkeen, minä elän sellaisissa kokouksissa ympäri maailmaa, jossa ihmiset tuntevat ja kokevat, kun Jumalan voima tulee niin väkevästi, että ne tuntee kuin lämmin vaippa laskettaisiin heidän yllensä. Ja nyt sitä on 4 vuotta ollut kaikkialla eri puolilla maailmaa. Mutta älä nyt tätä ajattele, vaan ajattele Jeesusta. Ajattele Jeesusta. Sano Jeesus, minä haluan saada syntini anteeksi nyt. Ajattele sitä. Ja jos on sairas, sano Jeesus, minä uskon, että sinä veit ruumiissasi minun sairautenikin ristille. Jeesus, nyt minä kiitän sinua terveydestä. Sinä voit kiittää terveydestä, vaikka et vielä mitään tunnekaan. Sinä voit kiittää uskossa terveydestä. Ja kun sinä kiität, niin ihme voi tapahtua. Ja sen tekee vain Jeesus. Nyt me nousemme ylös ja palvomme hetken Herraa. Te olette istuneet nyt 3 varttia. Ja nyt me ylistämme Herraa ihan vapaasti. Olen nyt vapaa. Täällä jäähallissa, kun ne pojat vetää täällä oikein sitä mustaa limppua tuossa pitkin lattiaa, niin kyllä varmasti täällä raikuna käy. Ja täällä istuu mukana henkilöitä, jotka ovat niissä kisoissa olleet toisenkin kerran katsomassa, kun täällä pojat on iskeneet. Eikä kukaan ole pitänyt kummana, että täällä kaikuu ja täällä huudetaan ja huudetaan. Ei kukaan pidä sitä minään. Ja se kuuluu ihan tuonne muutaman 100 metrin päähän tuonne kaupunkiin päin asti. Eikä kukaan paheksu, että kun ne huutaa siellä. Eikä tuossa lattialla mene kuin tuommoinen 8 senttiä läpimittainen musta pallo, jota mä huolisin ilmaiseksikaan. En ilmaiseksikaan mä huolisin sitä, kun ei mulla ole pannu huonetta, missä mä polttasinkaan. Ja kun se menee tuossa pitkin lattiaan, niin ajattelee, että täällä 1000 ihmiset huutaa, niin tuo katto melkein lainetti. Eikä kukaan paheksu. Eikä ne ihmiset, jotka täällä oli huutamassa, niin ei ne mitään saanut. Lipuhinta meni ja jonkun nakin makkara saivat ostaa. Siinä kaikki. Ei ne mitään edes saanutkaan. Ne, jotka huusi, ei ne jouda huutaa, joka lyö sitä mustaa limppua. Kuule. Ymmärrän nyt, että pelastus on 1 000 000 kertaa enempi kuin saada tällainen lätkä johonkin verkkoon, eikö totta? Kun Jeesus Kristus oli Golgatan keskimmäisellä ristillä ja kaikki saatanan vallat ja kaikki pimeyden voimat ja kaikki tuonelan henkivallat ja koko muoto jumalinen fariseusten koulutettu joukko pitkissä kaapuissaan
seisoivat kansaa kiihoittamassa Jeesusta vastaan, tappaakseen hänet. Ja he tappoivatkin hänet. Mutta Jumalan kiitos, hän kuolemansa kautta voitti kuoleman. Verisen jalkansa hän asetti käärmeen pään päälle ja polki sen rikki. Ja hän otti ihan kaikki sen riemuvoiton saatanasta, lohikäärmeestä, pedosta, pimeyden henkivalloista, tuonelasta, voitan sairauden henkivalloista. Kävi tuonelassa ja otti kuoleman ja tuonelan avaimet kuoleman ruhtinaalta. Ja nousi pääsiäisaamuna ihan kaikkisena voittajana ylös. Ja Jumala osoitti, että hän elää. Ja kun silloin tuli voittojen voitto. Ja se oli sellainen voitto, josta katselijatkin saavat osansa. Jos uskovat häneen, saavat syntinsä anteeksi ja iankaikkisen elämän.